No me ollaan tätä Salakan kanssa tuumittu, että pitäisi harrastaa vuoristokiipeilyä. Katseltiin just cliffhangerikin, että tästä se nyt lähti kiipeen. Purista pelksuksella. Käytä hauista. Luempa. Pulista. Älä liiota otetta. Mitäs valmentajan mielestä meni pieleen? No perskulle, kun te huomasit, niin Salakka ei pulisttanut tarpeeksi persuksella, että kun irrottaa polvet yhdestä, niin sieltä tippuu ja hätäsee. Joo. Mitäs harrastaja on mieltä lajista? No tää on ihan kiva laji, että tätä voi suositella kaikille. Olette tällä viikolla duunannut muuta? No me ollaan tässä Salakan kanssa päätettiin perehtyä koripallon saloihin, että me ollaan tässä pari tuntia jo harjoitellut, ei oikein luonnistu vielä, mutta kokeillaan tehdä yksi harjoitus tässä. Näytä Salakka. Sen olisi tarkoituksena kiertää törpöt ja hypätä tonne korin, mikä on 3 metrin korkeudella, kunnon Jordan donkki. No niin, Salakka, näytäs nytten. Purista persuksilla, purista. Loivempia mutkia! Ei, purista persuksilla. Noin. Mikäs meni pieleen tässä? No kuten huomasit, tää oli täysin vastakohta, miten niin kuin ei saisi mennä, että hän ei pysäyttänyt tuota donkkia liian aikaisin, että sinä seinä kolisee. Joo. Mitäs olet mieltä tästä lajista? No tää on ihan hyvä laji, että suosittelen, mutta ei kannata hyppiä seinille, että tervetuloa lajiin vaan. Lekuri tänne. Taisi sattua. Herra. Viedään busso. No, herra. Terve taas täältä Pummeli-studiolta. Taustasoittajanamme on jälleen Kalle Karvanaama. Ei! Wunderwepa Irjalasta on lähettänyt meille seuraavanlaisen arvoituksen. Mikä näistä on auton osa? A. Etu Eeva. B. Keskikeijo. Vaiko C. Taka-akseli. Siinä teille taas mietittävää. Istuminen koulun lattioilla ankarasti kielletty. Potilas Sarvinen. Tohtori Tinkaa. Sarvinen. Ja istuta. Kiitos. Ja mitä on vikana? No, persettä on vähän kudittanut viime aikoina. Persettä kutittaa? Niin, ummelusta. Onko nopeutta? Kyllä on nopeutta. No, katsotaanpa sitten. No, katsotaan. Kyllä siellä tosiaan jotain pientä vähän. Nyt mennään sängylle mukaan. No mennään, sängylle. Se näyttää vähän siltä, että se tarvitsisi poistaa. Sattuuko? No eihän tämä satu. Pidetään ne kädet siinä aamulla puolella, noin. No niin, helpotti. No, Sonin mikrofoni tätä löytyy. No niin. No ja ainakaan tummetallin puolella. Ja sitten voit lauleskella karaokea. Karaoke. Niin. Joo. Ostat pari nauhaa ja... Tai voit pyytää terveydenhoitajalta sitä pari nauhaa ja laulaskelet kotona karaoke. Karaoke. Se on 150 maksat kassaan. Karaoke laulaa. Tuossa Otilakassa pelattiin just flipperia tuohon, jossa värkittiin pari pissät siihen pohjalle. Pistettiin 2 miljoonaa Pone-Omega voitti 4 puoluspalilla. Puilas jätki pyöriin sitä Pasilasta. Voi täältä mitään kuulu, tää on ihan sumenokko kanava, sinne jotain tulee sitten. No asiallas. Täällä Naakan koulun musiikkiluokassa on tapahtunut pahoinpitely. Luokan oppilaat ovat hakanneet kapuloilla raasti, lujaa ja raukkamaisesti, hyvin aggressiivisesti
täysin viatonta Tomia. Kello 14.26 tämä traaginen tapaus tapahtui. Haastattelen nyt luokan opettajaa Ismo Immenluomea. No niin Ismo, voitteko kertoa jotain tapahtuneesta? No, luokan oppilaat tulivat rivissä tai jonossa tähän vuoron perään, otti kapulat käsiinsä ja löivät Tomia hyvin raukkamaisesti. Siis vai? Voi pössään suti tohon lattia Tomi, että se on taaskaan mitään jälkeen. Nyt mä lähdin kyllä ohlaivaan kaljalla, että se on mitään jälkeen taas. Tuohon maan perseestä. Mitä jälkeen? Erittäin hyvin sanottu. En osaa yhtään mitään. Ei se ole mitään järkeä tässä ohjelmassa. Tois naurata. Tosi. Terve taas täältä Pummelistudiolta. Minulla on teille kyllä vähän surullista kerrottavaa, sillä Kalle Karvanaama on estynyt tulemasta taustasoittajaksemme. Ja toisekseen tämä on viimeinen Pummelinauhoitus tässä ohjelmassa. No, silti minulla on teille vielä yksi arvoitus. Mikä näistä on kuuluisa diskolaulaja? A. Hadda otti, B. Hadda varasti, vaiko C. Hadda vei? No, esittelen nyt kuitenkin vielä Pummelin tekijät. Viikko siitä sain kirjeen tuolta kaupaa. Se tuli tuolta Kreikan maalta jostakin. Mun rakas vaimoni hän näki kävi Tomankaan. Poikan tuomaan Espanjaan. Oi Elli sua kaipaa mitä Elli tuomaan miehen laivaan Elli sua kaipaan niin Elli sua kaipaa mitä